yhteen aikaan sellainen illuusio, että mitä enemmän tekee asioita, sitä vähemmän elämä jotenkin pääsee livahtamaan ohi. Mulla oli kauhea tarve olla kaikessa mukana ja tehdä kaikkea. Ja musta tuntuu, että elämä on kauhean lyhyt ja mä en ehdi millään tehdä kaikkia niitä asioita, mitä mä haluan tehdä. Mutta se vaan johtikin sellaiseen kiireen tuntuun ja juoksemiseen. Aina oli kauhea kiire jonnekin ja loppujen lopuksi ei oikeasti ehtinyt oikein kunnolla edes huomata, että mitä kaikkia asioita sitä tekikään. Ja mä huomasin, että se, että tekee mahdollisimman paljon kaikkea, ei ole vastaus siihen, että saisi jotenkin enemmän elämästä irti tai ehtisi tehdä enemmän. Vaan pikemminkin päinvastoin. Se, että kun hidastaa, yrittää olla enemmän läsnä niissä yksittäisissä hetkissä, niin jotenkin tuntuu, että aikakin hidastuu ja loppujen lopuksi saa enemmän irti asioista ja saa enemmän kokemuksia, kun tekee ne sen verran hitaasti, että huomaa tehneensä. Joten ensimmäinen mun keino, miten mä hidastan elämää, on se, että mä ymmärrän sen, että mä en voi tehdä kaikkea, varsinkaan yhtä aikaa. Ja mä en ehdi tehdä kaikkea tässä elämässä. Ja se on ollut tosi vaikea myöntää, koska mä olen kiinnostunut tosi monista asioista. Mulla on hirveän paljon erilaisia haaveita. Jotenkin sen myöntäminen, että mä en kaikkeen pysty, mä en kaikkea ehdi. Se on ollut vaikeaa. Mutta samalla se on auttanut mua ymmärtämään, että kun mä keskityn johonkin, kun mä vähän priorisoin ja teen sellaista fokusointia, että mikä mulle oikeasti on se tärkeä juttu, niin sitten mä kuitenkin saan enemmän asioista irti. Mulla saattaa esimerkiksi olla joku viikonloppu lauantai ja mä herään aamulla ja mä mietin, että ei vitsi, että on tosi kaunis ilma, että mä haluaisin mennä nyt tonne kasvimaalle. Sitten mä haluaisin käydä juoksulenkillä. No, sitten mä tietenkin haluaisin viettää mun lasten kanssa aikaa. Olisi muuten tosi mukava katsoa tänään elokuvaa. Haluaisin kokkailla jotain tosi hyvää. Ja sitten mä haluaisin tietenkin ottaa sille ihan rennosti, ettei ole turhia paineita. Ja sitten mä nopeasti huomaan, että no ei tää yhtälö ei toimi, että näitä kaikkia asioita ei voi tehdä saman päivän aikana, varsinkaan sellaisella asenteella tai fiiliksellä, että on tosi rentoa ja paineetonta. Et siinä on sitten vaan jotain valittava ja jätettävä joitakin toisia asioita toiseen kertaan. Ja mä uskon, että tää on ehkä vähän semmonen meidän ajan vitsaus myös, että meille jotenkin syötetään sellaista illuusiota, että me pystytään kaikkeen. Me pystytään olemaan hyviä työssämme, me pystytään olemaan hyviä vanhempia, me pystytään harrastamaan liikuntaa suositusten mukaisesti, me pystytään kehittämään omaa luovuuttamme. Ja jos me yritetään kaikkea, olla kaikille kaikkea kaiken aikaa ja toteuttamaan kaikki unelmamme, me ei ehkä sit loppujen lopuksi tehdä mitään niistä oikein sydämellä, oikein kunnolla. Ehkä mun se sellainen tärkeä juttu siihen, että miten pystyy elämään hitaampaa elämää, on se, että karsii asioita, joita tekee. Valitsee niistä ne tärkeimmät, jotka itselle on tärkeimpiä. Ja on niissä asioissa läsnä. Tekee niitä ajatuksella. Ja ehkä jotenkin pystyy luottamaan siihen, että sitten tulee toisia aikoja, jolloin pystyy taas tekemään niitä muita juttuja. Toinen asia, mikä on helpottanut mun hidastamista ja mikä oikeastaan vähän liittyy tuohon ensimmäiseen, mutta ei täysin, on ein sanominen. Se, että oppii sanomaan ei. Esimerkiksi yrittäjänä mulle oli jossain vaiheessa ihan todella vaikeaa, ellei mahdotonta sanoa ei, koska yrittäjän tulot on aina kiinni niistä asiakkaista ja ainakin mun alalla tyypillisesti se tulovirrat vaihtelee. Joskus on enemmän töitä ja joskus on vähemmän. Ja oli siis todella vaikeaa sanoa ei työtarjouksille, vaikka töitä olisi sillä hetkellä ollut liikaa, koska tiesi, että sitten tulee taas niitä hiljaisempia kausia ja silloin se raha olisi tullut tarpeeseen. Mutta sitten jossain vaiheessa, siinä vaiheessa kun mä uuvuin, mä ymmärsin sen, että näin ei voi jatkua, vaan mä
opettelin sanomaan ei. Se ei ole ollut helppoa, mutta jotenkin siinä pitää löytää sitten myös semmoinen luottamus, että kyllä niitä sitten tulee uusia keikkoja, uusia tarjouksia, että se ei ole mikään viimeinen kerta, kun sulle ei ikinä tarjota mitään töitä. Ja sitten ihan yksityiselämässä mä olen opetellut sellaista tervettä itsekkyyttä, että mun ei tarvi osallistua kaikkiin asioihin, jos mä koen, että mun oman voinnin kannalta esimerkiksi ei ole välttämättä optimaalista osallistua sillä hetkellä. Tämä oli enemmän ajankohtaista silloin, kun mä toivuin, tai se oli akuutimpi asia se mun uupumus, että mä en oikeasti pystynyt osallistumaan kaikkiin esimerkiksi sukujuhliin, mihin mut oli kutsuttu. Ja siinä kohtaa piti opetella se, että jotenkin ajattelee sen, että jos ei itse jaksa, niin ei itsestä ole sitten mitään iloa kyllä muillekaan. Ja useinhan sitä ajattelee, että se on kauhea asia, kauhea loukkaus ja jotain, jos ei vaikka mene jonnekin, mihin on kutsuttu. Mutta kyllä mä uskon, että useimmiten ihmiset ymmärtää ja sitten toisekseen siinä on se, että ne vaan haluaa vastauksen kyllä tai ei, kuinka moni on tulossa, kuinka monelle pitää kokata tai saa kokata. Joten ei se välttämättä ole niin paha asia kuin mitä se omassa mielessä voi tuntua. Ja sitten on kaikenlaista sellaista yhdistystoimintaa, varsinkin tällaisissa pienissä yhteisöissä. Sitä aika helposti saattaa vahingossa huomata ajautuneensa rahastonhoitajaksi ja sihteeriksi ja ties mihin vastuutehtäviin, erilaisiin yhdistyksiin. Jotenkin sellainen rehellisyys ja rohkeus pitää kiinni omista rajoista, että jos jotain ei halua tehdä, niin se on ehkä kaikille osapuolille parempi kuin vaan sanoo ei. Ettei ne päivät sitten täyty sellaisella puuhalla, jota tekee vaan velvollisuudesta, joka ei sitten loppujen lopuksi itselle tuo niin kauheasti mitään hyvää. Sitten kolmas asia, joka mua on auttanut hidastamaan, on se, että näkee luonnon kauneuden ja puutarhan kauneuden. Ja mä otan aika usein mun päiviin sellaisia hetkiä, jos on vaikka kaunis ilma, niin vaan lähden ulos. Mä en tarkoita nyt mitään sellaisia, että lähden koko päiväksi vaeltamaan kansallispuistoon ja nekin on mahtavia retkiä. Niihin vaan on aika harvoin aikaa. Mä tarkoitan enemmän sellaisia lyhyitä, mennä 10 minuutiksi juttelemaan kukille puutarhassa ja katselemaan, että mikä kasvi sieltä nyt nousee maan alta. Lähteä kävelemään tähän lähimetsään, missä mä nytkin oon, ja tulla tänne vaan katsomaan noita puita. Ja jotenkin sellaisia läsnäolon hetkiä, just nimenomaan luonnossa. Kun tulee tänne ja sitten huomaa, että täällä on jollain muurahaisilla ihan oma elämä. Täällä on puut seisoo ja kasvaa ja tuuli humisee niissä ja linnut laulaa ja muurahaispesässä käy kuhina. Heillä on siellä ihan oma elämä. Käävät kasvaa jossain koivun rungolla ja joku puu on lahoamassa ja sammaleet vihertää. Perhoset lepattaa. Sitten kun kääntää huomioon sellaisiin asioihin, tuntuu, että maailma hidastuu. Pystyy paljon paremmin olemaan läsnä ja vaan olemaan siinä hetkessä. Ja ne kaikki sellaiset oman elämän kiireet ja murheet ja muut, niin ne pienenee. Sitä ymmärtää, että on olemassa maailma, jossa meidän ihmisten tekemisillä on tosi suuri vaikutus tämän maailman asioihin, mutta jos me ihmiset kadottaisiin tältä maapallolta, täällä jatkuisi elämä ja tämä luonto ei meitä kauheasti jäisi kaipaamaan. Jotenkin kun saa kiinni siitä ajatuksesta, että on olemassa jotain paljon isompaa kuin mun murheet ja mun kiireet, se aina kauheasti rauhoittaa mua ja se saa mun elämän tuntumaan hitaammalta. Tässä tuli nyt 3 puolta tästä asiasta, että miten elämää voi hidastaa. Nämä oli sellaisia, jotka mulle toimii. Onko sulla tapana käydä metsässä istumassa ja katselemassa metsän elämää? Onko sun helppo sanoa asioille ei? Tai tuntuuko susta siltä, että
että on vaikea karsia niistä asioista, mitä haluaa tehdä, kun maailmassa on niin paljon kaikkea mielenkiintoista? Vai onko sulla jotain ihan erilaisia asioita, mitkä saa sun tuntemaan, että elämä on hitaampaa? Kiitos, että katsoit tämän videon. Muista pitää huolta itsestäsi. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!